Nyt vihdoin kotiin. Kiva, kun pitää vaan aina kävellä. Ovi kiinni. Voisin mennä hetkeksi vaikka lukemaan mun riippukeinulle. No tylsää. Mä soitan vaikka Iidalle. Noi Iida, vielä kuuluu. Okei, niin mullekin. Ja haluaisin, että sä tulla munkaan joskus. Haluatko sä tulla munkaan vaikka leffaan? Yes. Eli se on kello 5. Joo, moikka. Mulla on vielä yksi juttu, niin haluaisit sä tulla vaikka meille nyt? Ja okei. Käy yökylläks. Okei. Joo. Vaikka, no ei meillä ole mitään kiirettä, koska vanhemmat on mekillä. Sä voit kutsua vaikka Aleksin ja Emiliankin Empun kanssa. Ja jos jotain muitakin, niin saat kutsua. Joo. Okei. No, heippa. Nähdään sitten. Ihanaa päästä taas yökyläilemään. No jep, sanois muuta. Missäköhän se Aleksi on? Sen olisi pitänyt jo tulla. No, Venäjä mä voin katsoa puhelimesta. No niin, Aleksi sanoi, että on oksennustautis, niin se ei voi. No joo, okei. No niin, nyt vihdoin. Sisään, tulkaa vain. Apua. Oi, sori Iida. No, ei se mitään. Ottakaa muakin. Mihin mä voin jättää mun repun? Jätä vaikka siihen, jossa sä nukut. Okei. Mä menen riippukeinuun. Ok. Mitä me muuten sitten tehdään? Kerrotaanko kummitustarinoita, kun on Halloween? Ei. Joo. No fai, tän kerran. Yes. Eli olipa kerran mies, joka asui niitylle ja hän teki normaaleita juttuja. Sitten